No niin, täällä ollaan vuorella erikoispaikalla. No niin, täällä ollaan. Kiva, nyt lähdetään. Lähdetään tutkimaan mitä täältä löytyy. Täältähän löytyy Lietsun kyltti. Lietsun kyltti. Eikö ookin vähän aika pähee? Näyttää kyllä aika hienolta paikalta. Muutenkin aika kiva hommeli. Ja muutenkin. Mun uusi käppi tuli 100 eurolla minulle. Täällä ollaan vuorella humaloimassa. Ei piruilla, mutta minä haluaisin sotkea ja piruilla. Onko mä vähän piruille tässä? Tonne ei sokiva taul! Wow. No niin. Seuraavaksi kiivetään tuonne vuoren huipulle. Ollaan kohta sivun välissä. Kyllä mahtava paikka. Lähdetäänkö mä humaloimaan nyt tuonne sisälle? Voi lähteä. Tällaista juomaa. Ai että. Täällä on aika kiva olla. Ja kohta taas aloitan kuvaamisen, eli sitten mennään tuonne sisälle seuraavalla videolla. No niin. Mennään tästä alas ja nähdään sitten sisältö, minkä näköinen se on. Voi jumala. Mun ei mä katso, mutta